Arto, sä oot tutkinut väärinkäsitysten syitä. Voitko sä nyt antaa meille jotain vinkkejä, että millä voisi niin kuin välttää väärinkäsityksiä? No, tämä on semmoinen aika mielenkiintoinen kysymys, koska usein ajatellaan, että väärinkäsityksiä tapahtuu kaikkein eniten, kun keskustellaan ulkomaalaisten kanssa. Ja toki siinä on omat riskinsä, kun meillä on erilainen maailmankuva. Mutta semmoisessa tilanteessa ihminen yleensä tsemppaa. Se tarkoittaa sitä, että on semmoinen käsite kuin recipient design. Eli että me otetaan huomioon se kuulija ja sovitetaan meidän puhe sen kuulijan mukaan. Ja me tiedetään, että hän ajattelee eri tavalla kuin me. Ja sen takia se onnistuu usein paremmin oikeastaan kuin me kuvitellaankaan. Mutta sitten kun me ollaan kotioloissa, niin me ollaan niin kuin relaxed ja me ei niin kuin mietitä ollenkaan, mitä me puhutaan. Ja me kuvitellaan, että se toinen henkilö, joka kanssa me asutaan, tai siellä tietysti voi olla useampiakin, että ne ajattelee asioista samalla tavalla kuin me. Ja toki meidän maailmankuvat on aika yhteneväiset, mutta hyvin usein on niin, että meillä on joku tämmöinen hiljattain sattunut tapahtuma, joka sitten niin kuin heijastuu siihen, että mitä me just nyt tällä hetkellä ajatellaan. Ja se taas heijastuu siihen, mitä me ymmärretään. Ja kaiken kaikkiaan se tilanne, että me ei keskity sen keskustelun ollenkaan. Me puhutaan hyvin usein niin, että me kuvitellaan, että se toinen on siinä viereis huoneessa ja se on häipynyt johonkin ihan muualle, että se ei kuule ollenkaan. Ihmetellään, että kun ei se ole niin kuin, tiennyt jotain asiaa, jota on kerrottu sillä tavalla, että se ei ole edes kuuntelemassa. Tai sitten, että jos se on siellä, mutta se ajattelee ihan muita, lukee lehtiä tai jotain. Että meillä on kotioloissa hyvin paljon sellaisia tilanteita, missä ei toteudu sellainen niin kuin dialogin perusjuttu, että molemmat keskittyy siihen ja ottaa huomioon tämän toisen ihmisen. Koska me ei niin kuin haluta keskittyä. Me halutaan kotona säästää kognitiivista energiaa ja elää rennosti. Ja hyvin paljon nämä väärinymykset johtuu siitä, että me ei yksinkertaisesti keskitytä siihen, mitä me puhutaan. Ja sitä on tietysti vähän vaikea niin kuin sitten yhtäkkiä muuttaa, että me aina keskitytään ja me jakseta sitä. Tuleeko siis tuttujen ihmisten kanssa tai kotona enemmän väärinymmärryksiä kuin vieraiden kanssa? Oikeastaan näin on jotkut tutkijat ihan laskeneet ja se pitää paikkansa. Kun mä kerron tästä ihmisille, niin mä ensin ajattelin, että voiko se olla näin. Mutta sitten kun ne muistelee, mitä siellä kotona tapahtuu, niin ne on, että jes, kyllähän asia on näin. Että siellähän tapahtuu jatkuvasti pieniä ja suuria väärinkäsityksiä. Ja jotkut on semmoisia, että me heti huomataan ja korjataan se. Mutta on paljon semmoisia asioita, että sitten niin kun jälkeen käy ilmi, että on ymmärtänyt ihan toisella tavalla. Tietysti joskus voi olla semmoisia dramaattisia juttuja, että siis vaimon kanssa kävi kerran niin, että sovittiin, että tulee juna-asemalle vastaan ja se tuli Orivedelle, kun mä tulin Tampereelle. Tämmöisiä pieniä juttuja voi niin kun sattua ja, niin kun, ja väistämättä niitä silloin tällöin tulee, mutta silloin tietysti ehkä se juttu, mikä meidän tässä tajutaan, että meidän kannattaa ruveta hirveästi syyttelemään, että kumpi oli syyllinen. Kun me keskustellaan jonkun kanssa ja toinen ymmärtää toisella tavalla, niin syy on oikeastaan molemmissa ja niin kuin enemmän se on siinä puhujassa se syy. Koska meidän pitäisi ottaa huomioon se kuulija ja osata pukea se semmoiseen muuta, että se ymmärtää meitä oikein. Tämähän on niin kuin puhujan tämmöinen perussääntö silloin, kun puhutaan suurelle yleisöllekin. Onko jotain sellaisia niin kuin kollektiivisia väärinkäsityksiä, minkä vallassa me ollaan? No niitähän on maailma täynnä. Siis, voisi antaa joku esimerkki. Ja ne on usein tämmöisiä stereotypioita tai muita tämmöisiä. Että niin kun, ja usein liittyy myös tämmöiseen, että kuvitellaan, että kaikki suomalaiset on hiljaisia. Ja niin kun, että kaikki venäläiset on hirveän emotionaalista. Liittyy paljon esimerkiksi tämmöisiin asioihin, että niin kun yleistetään liikaa. Ja ajatellaan, ihmetellään, että sittenhän tässä ei se pitänytkään paikkaansa sitten kaikkien suhteen. Että se on yksi tämmöinen yleinen tämmöinen niin kuin kollektiivinen väärinymmärrys, että meillä on niin kuin liian vahvat stereotyyppiset käsitykset erilaisista niin kuin kansoista, ihmisryhmistä. Me hyvin nopeasti niin kuin leimataan ja niin kuin koko ihmisryhmä, kun me ollaan tavattu vain yksi henkilö siitä. Ja me tehdään johtopäätöksiä kauhean nopeasti. Että sitä on kuvattu sillä tavalla, että jos, kun me ensimmäistä kertaa tavataan ihmisiä, sanotaan Sudanista, jos sitä kaksi ensimmäistä saattu olemaan vasenkätistä, niin me tehdään sellainen johtopäätös, että ne on kaikki vasenkätisiä. Että me tehdään hyvin nopeasti tämmöisiä niin kuin johtopäätöksiä. Kaiken kaikkiaan meidän on kauhean vaikea asettua toisten ihmisten asemaan. Siitä on semmoinen hauska tarina, että oli sokea henkilö, mies, ja naapurit ihmetteli, että on se taitava, kun se on sokea mies ja pystyy niin kuin rakentamaan taloa. Ja sitä ihmetteli kaikkein eniten, että kun se pystyy yölläkin korjaamaan kattoa. Niin. Meidän on vaikea niin kuin asettautua niin toisen ihmisen asemaan, että hänellä on aina yö. Kiitos.